Missä vaiheessa ne on tällä hetkellä teidän ulkomaan kontaktit? Siinä vaiheessa, että toivottavasti kohti jotain tapahtuu. Mutta siis se on ihan turha paukutella henkilöitä ennen jotain konkreettista työtä. Ei se riitä, että se on jossain Saksassa kaupassa siellä 1000 muun levyn seassa siellä se meidän debyytti, vaan pitää olla markkinointikoneisto ynnä muu toimii yhteen, kun on toiminut täällä Suomessa. Että se saisi myös esille siellä, että se on ihan sama, missä se on julkaistu, jos ihmiset ei ole kiinnostuneita ja itse ei siitä tiedä. Eli nyt kuitenkin se mainonta on varmaan 99%, musallahan ei mitään, eli kyllä se on huomattu moneen kertaan.